No matkaa, mihin päin me Backlin Aronen mennään? Niin, keskustaa päin varmaan se olisi ehkä vähän mielenkiintoisempi ympäristö sitten, kun jos lähtee tuosta Vihdintietä vaan suoraan pohjoiseen. Niin. Siinä ei sitten paljon nähtävää muuta kuin metsää. Että ikävä asiakas semmonen, jos se tulee niin jotenkin, jos se alkaa koskea mun rattia täällä tai jotain, niin kuin, jotain ihan omaa showta siinä alkaa vetelemään, niin se kyllä nostaa mun sykettä. Ai niin kuin koskee tähän. Joo. No joo. Juuri näin. Että kuunnelkaa sitten Valoa Helsinkiä taksihommasta sitten torstaina 27.2.2014 Radio Helsingissä 98,5 megahertsiä.